Moi, mä oon Svea. Ratsastusjuhlat on vihdoin saapunut ja tänään olisi ideana käydä kattoo mitä puoteja ja mitä hevosia niiden mukana on tullut. Sitten selvitellään mitä kaikkea lähtee mukaan. Tää on tämmönen niinku shoppailuvideo taas jälleen. Me voitais varmaan aloittaa näistä hevosista. Ja näistä Dutch Warmbloodista varmaan aika moni lähtee mukaan, ellei jopa kaikki. Et mä tykkään kyllä näistä kaikista. Sitten tää on varmaan mun lemppari näistä. Mä voitais aloittaa ostamalla se. Hänen nimeksi tulee Evergarden ja hän on aikuinen tamma. Ostetaan. Voi että, siis se on niin kaunis. Sitten mua houkuttelisi näistä ihan sikona tämä. Mun mielestä on niin hieno, kun täällä on tää valkoinen häntä. Mutta sitten on muuten tämmösen perusruskean hevosen näköinen. Joten me ostetaan hän, ja mulla hänelle on nimi valmiina. Hänestä tulee Dr. Pepper. Hän on myös aikuinen ja hän on ruuna. Ostetaan. Siis oikeesti mä en kestä tota häntä, toi on niin hieno. Lähdetään sekin talliin tosta odottamaan. Sitten ois niinku nää kirjavat näistä vielä. Kyllä mä luulen, että me ostetaan näistä molemmat. Siis tää tumman kirjava on ihan sairaan hieno. Et mä en kestä, siis mun on pakko saada tämä. Ja eiköhän me tää nyt osteta, että tää on nyt aikuinen ruuna ja sen nimeksi tulee Land Roveri. Ostetaan. Siis mä tykkään näistä jaloista erityisesti, kun noissa on tommosia random pilkkuja, niin ne on ihan supernättejä. Laitetaan sekin talliin odottamaan. No joku muukin on ostanut sen. Ihana. Sitten vielä tämä. Tätä mä vähän mietin, että haluanko mä tätä vai en. Mut silleen kun mä oon ostettu noin 3 muuta, niin se on melkein sama ostaa nää kaikki. Kyllä me hänetkin ostetaan. Niin hänen nimeksi tulee Augustus, ja hänkin on aikuinen ruuna. Ostetaan. Sieltä hän saapuu. Siis on tääkin nätti kyllä. Olihan se kannattavaa ostaa noistakin kaikki. Ja talliin. No nyt olisi kaikki Dutch Warmbloodit ostettu. Sen jälkeen pitää vähän katsoa mitä mä haluan. Mulla ei oo tämmöstä yhtäkään enkkutäykkäriä, niin mä luulen, että mä ostan tämmösenkin. Mä kyllä tykkään tästä valkoisesta varmaan vähän enemmän, joten mä ostetaan tämä. Ja hän voi olla vaan Poolo. Koska mä nyt en keksi hänelle mitään parempaakaan nimeä. Niin hän on Poolo. No, hän voisi olla vaikka seniori. Hän on vanha ruuna. Ostetaan. Näitten paava on kyllä vähän hassussa muodossa, kun ne kävelee, mutta ei se haittaa. Lähetään sekin talleen. Ja mitähän mä haluaisin seuraavaksi näistä? No okei, nämä Hannoverit on kyllä pakko ostaa. Sitten onks täällä vielä jotain muita, mitä houkuttelis? En mä tiedä, siis varmaan nämä Hannoverit on nyt ainakin. Vois vähän katsoa harjatyylääkin tällä. Mä tykkään näistä Hannoverien harjoista, missä on nämä pompulat, mutta sit jää tää otstukka tähän, et mun mielestä näyttää tosi söpöltä näin. Kyllä me tää ostetaan, tommoista ihan supernätti. Ja hänestä tulee Turtledove. Ja hän on kyllä nuori ruuna, kyllä. Se on ihan superkaunis. Ostetaan. Siis tää on kyllä ihan ylisöpö. Niin söpö. Mä en kestä. Lähetään sekin talleen. Tää seuraava Hannoveri odottaakin tossa nätisti meitä. Sen kyllä mä ostan varmaan ihan tällä perusharjalla. Okei, tääkin on ihan jännittävän näköinen.
Se näyttää tossa liikkeessä vähän hassulta. Vai näyttääkö? Ne näyttää molemmat yhtä hassulta. Ehkä me ostetaan se tällä harjalla. Se on aika kiva. Mut sitten vielä tää vaikein osuus, eli nimi. Ainakin se me voidaan päättää, että hän on aikuinen tamma. Ja hän voisi olla vaikka Goldi. New Goldi. Onko pelkkä Goldikin mahdollinen? Ei oo. Hän on sit Goldia. Joo, kyllä. Ostetaan. Siis aivan ihana. Mä en kestä. Ja lähetetään hänetkin talliin tosta. Siis mä voitais vähän katsoa, halutaanko me vielä joku hevonen täältä. No. Toistaiseksi musta tuntuu, että meillä on nyt kaikki mitä me tosta halutaankin. Mut sen jälkeen olisi näitä varusteita. Joo, näitä varusteita riittääkin sitten. Kyllä me ainakin halutaan nämä rusetit tästä. Ne on ihan supernetit. Mulla ei riitä rahat. What? Joo, ei riitä. Tässä on tosiaan vaihtunut tää merkki. Et ennen siinä oli se raha, mutta nykyään siinä on joku tommonen kierrätysmerkki. Kyllä, ostetaan. Toi satulalaukkukin on tosi kiva. Me saadaan mukavasti tuo satulalaukku. Ja no sit loppuukin rahat taas. Ja sieltä kengät. Pitäisikö ostaa nämäkin? Mä en oikein kyllä näistä tiedä, mutta mä nyt vähän innostuin. Tästä nää käsineet. Okei, on nää ihan kivat. Kyllä mä luulen, että mä haluan nää käsihommelitkin. Ehkä me voitais vähän noita ruusukkeitakin myydä tässä näin. Joo, noistakin saa niin mukavasti. No siihen ei riittänytkään rahat vielä. No nyt riittää rahat. Ostetaan noi hanskat. Ja ostetaan nämä ruskeatkin rusetit. Miksi ei? Meillä nyt on rahaa jonkun verran tuhlattavana. Sitten mitäs muuta? Nämä valkoisetkin rusetit on kyllä ihan kivat, mutta mä en tiedä, onko ne vähän perus. Katsotaan mitä täältä Outlet-kaupasta löytyy. Okei, täällä on kiva satulalaukku, ton mä haluan. Ja ehkä nämä keltaiset hommelit, mutta niistä mä en ole vielä ihan varma. Golden Glory sätlepäät ostetaan. Ja kyllä mitä halutaan. Ja ostetaan nyt nääkin. Sitten täältä mä saattaisin haluta vielä nämä pinkit ruutujutut. Mä en kyllä oikeastaan tiedä, tuleeko näille oikeasti käyttöä, mutta no sittenpähän se selviää. Ostaan tää takki me halutaan kyllä ostaa. Joo, tää takki on kyllä pakko ostaa, mutta sit siihen pitäisi kyllä varmaan tää mätsäävä huopakin saada. Sieltä. Joo, ostetaan. Muuta mä en varmaan tästä ehkä halua. Tääkin on kyllä ihan kiva, mutta en mä kyllä usko, että mä oikeasti käyttäisin. Et sit se olisi vaan kaapin pohjalla. Noniin, me siirrytäänpä seuraavaan kojuun tässä välissä. Sitten olisi tää Seasonal Electric-kauppa. Apua, mua vähän pelottaa nyt. Kyllä siis mä näen hirveästi pinkkiä. Ja se on mun heikkous. Siis kaikki pinkit varusteet minulle. Haluan nyt jo heti. No niin, nyt olisi taas rahaa ostaa. Ostetaan kyllä heti toi satulalaukku. Se on ihan supersöpö. Mä rakastan noita rusetti-yksityiskohtia, ne on oikeesti ihanat. Ja sit mitäs muuta? No ainakin noi suojatkin on tosta saatava.
huopa. No se vaatiikin just enemmän rahaa. Näin sitten huopa. Ihana. Mä mietin vähän näitä, että haluuks mä nää switchit ja satulankin. Mut kyllä noi on ihan supersepät yksityiskohdat, pakkohan noi on saada. On muuten halvat switchit, 4500, ei oo paha. Sitten 9000 satulasta. No ei oo kyllä ihan sama arvoiset, mutta ei se mitään, kiva saada ainakin noin halvalla. Okei, nyt me saadaan satula. Noin. Sitten onhan nää kengätkin kyllä ihan supersepät. Joo, ostetaan. Eihän tästä ollut mitään epäilystäkään missään kohtaa. Noin. Löytyy nekin nytten. Sitten tää pipo. On se kyllä söpö. En mä hirveästi pipoja käytä, mutta ehkä mä käyttäisin myös tämmönen söpö pinkki pipo. Ja nämä hanskatkin vielä siihen mätsäämään. Joo, pakko. No sekin meni nyt vähän yli, mutta ei se haittaa. Ei oo niin tarkkaa. Noin. Tää hupparikin on kyllä ihan söpö. Mä en silleen tykkää, kun toi huppu menee tuolla jännästi hiuksien läpi. Mä en tiedä, ehkä se toimisi paremmin jollain toisella hiustyylillä, mutta ei vissiin mun hiuksilla toimi. Et me taidetaan nyt skippaa tällä kertaa huppari ja keskitytään näihin, mitä täältä löytyy. Siis tää on oikeesti maailman ihanen koriste. Mä oon nähnyt tätä Champeissa jollain, mä oon aina sille, että mistä ton saa. Mut sen saa täältä. Ja nyt mä voin vihdoin ostaa sen. Ja mä voin käyttää tätä ihanaa koristetta. Noniin, kyllä me ostetaan ainakin tää pinkki satulahuopa. Se on aika kallis, mutta ei se meitä haittaa. Me ollaan säästetty tätä varten. Ja oikeesti tässä pelissä on yllättävän vähän pinkkejä varusteita. Et silloin kun niitä on tarjolla, niitä on pakko ottaa. Otetaan vielä nää jalkajututkin tosta. Sitten me voitais myydä koko toi kasa. Ostetaan noin. Ja toi lippiske tossa samalla. No niin, täältä löytyy lisää pinkkiä. Ostetaan toi satula. Ja sitten noin, ja ostetaan seuraavaksi mätsäävät suitsetkin. Noin. Nämä housutkin on mun mielestä tosi kivat. Ja sitten tää paita. No niin, ostetaan ainakin toi paita tosta mukaan. Ja kyllä me varmaan nämä housutkin on pakko ostaa, siis noin ihanat. Saadaan mukavasti aina noista rahaa, kun vähän valoa vaihtaa pois. Mä nyt hukkasin, mihin ne meni. Tuolla. Siellä on mun ihanat housut. Ostetaan. Mä jotenkin periaatteessa tykkäisin tästäkin satulahuovasta, mutta mä en oikeesti tulisiko tää käyttöön. Se on kuitenkin 9000 sillinkin, niin on se aika paljon. Mutta mä en tiedä, ehkä se on se arvon. No, kyllä me se ostetaan. Mutta periaatteessa nyt se olisi ihan sama ostaa tuohon toi mätsäävä paitakin. Noin, ostetaan tietenkin. Mitäs muuta täältä löytyy? On muuten söpölippis. Siis tää on ihana. Joo, ostetaan se. Eipä sitä tarvitse sen enempää miettiäkään. Noin. Sitten mä luulen, että me halutaan jotain mätsäävääkin siihen. Tai en mä tiedä. Ehkä sininen lippis, niin siihen löytyy mätsättävää muutenkin. Nämä suitsetkin on kyllä ihan supersöpöt. Mä jotenkin tykkään noista kultaisista yksityiskohdista ja sitten kun noin tommoset vaalearuskeet. Sitten täällä jo tossa on toi mätsäävä satulakin noihin suitsiin. Ne vois kyllä ostaa täältä vielä. Kyllä mä ostetaan nämä. Ostetaan, joo. Hetkone, mikä satula mulla tuolla on? Onko toi nyt sama? Ei kun toi on se, mikä me ostettiin aikaisemmin. Noniin, ostetaan.
Kävästään nyt täällä Moorlandissa, kun täällä pitäisi olla yksi koju, mitä mä en ainakaan ole nähnyt tuolla Stabelilla. Tätä kauppaa mä en tosiaan nähnyt tuolla Jorvikin talleella. Et mä en tiedä, onko tää vaan tämmönen Moorlandin juttu. Mä haluan nää punaiset rusetit, koska nää on jotenkin tosi joulusta ja sitten ne vois olla niinku joulun aikaan tosi kivat käyttää. Ja sitten me tarvitaan kyllä mätsäävät pintelit ja huopa. Mä nyt en tainnut katsoa, onko tossa tatseja. On siinä Joo, hyvä. Sitten nää siniset on kans tosi kivat. On muuten halpoja nää satulalaukut. Ostetaan. Juu. No niin, ja nyt loppu taas tila. No niin, ja nyt meillä olisi taas rahaa ja tilaa Invissä. Noin. Ja nääkin on kyllä silleen tosi halpoja. Nää vanhat satulat. Ehkä meidän on pakko ostaa nääkin. Joo, ostetaan. Kerran se kirpasee. Ja taas olisi Invi täynnä. Eipä siinä kauaa mennä. Me tarvitaan vielä noi mustat suitset tosta, niin meillä on sit toi setti tossa. Mä en tiedä. Niin, tää on ihan kivoja, mutta en mä kyllä tiedä tulisiko. Aha, Muhammed tuli nyt tosta takista läpikin. Ehkä me ei osteta näitä takkejakaan, että. Siis nää on kyllä ihan supernetit. Nää tämmöset peiket jutut ostetaan. Noin. Nyt tulisi toikin puoti tyhjennetty. Siis onkohan tää nyt se puoti, missä on niitä lettejä? Mä oon nähnyt spoilereita, että täällä pitäisi olla lettejä, mutta mä en nähnyt niitä siellä niinku Jorvikin talleella. Joo, ei täälläkään niitä lettejä. Täällä on vaan näitä tämmösiä nutturoita. Mä en oikein noita nutturoita käytä, niin ne saa jäädä tänne. Otetaan toi nyt tästä. Näitä mä vähän mietin silloin aikaisemmin, niin otetaan ne nyt. Ne kuitenkin jää painaa mieltä, jos niitä ei osta nytten. Nämä kukkaset olisi niinku tosi nätit kyllä. Noita voisi käyttää aika monessa asussa. No, samoin näitä, mutta mä en tiedä, ne on aika samat. Oi ei, mitä mä löysin. Lisää rusetteja. Hups. Hupsista. Unohtu nämä sormukset ostaa viimeksi, niin pakkohan noin nyt sitten ottaa. Noin. Tuosta toi satulahuopa, sitä mä mietinkin. Kyllä varmaan tämmöiset valkoiset ihan tavalliset rusetitkin on ihan kivat. Et samahan ne on ostaa täältä. Noin. Noniin, me ollaan nyt saavuttu tänne talliin. Ja voidaan katsoa vähän mitä on tullut ostettua. Ensinnäkin me ostettiin tää Goldi ja Hannoveri. Ja sitten me laitettiin sille noi tämmönen perusharja, missä on noi letit tolla jännästi. Sitten me ostettiin tää Augustus Hollannin puolivärinen. Dr. Pepper Hollannin puolivärinen. Sitten Land Rover Hollannin puolivärinen. Sitten tää Evergarden Hollannin puolivärinen. Sitten me ostettiin vielä nää kaksi. Eli Polo Englannin täysverinen ja Turtledove Hannoveri. No nyt ois shoppailtu. Et kiitos tosiaan kun katsoit. Mulla on taas tosi kiva shoppailla. Mä tuun varmasti jatkossakin shoppaille paljon lisää. Kiitos ja näkemiin.